Moikka vaan kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan pilkkimässä Kirjolohta, mutta ei ole enää Pirttilahdella. Tänään ollaan Palokin Lohilammille, tänne Heinävedelle. Täällä pitäisi olla hyvin kalaa, tai aika paljon pienempi lätäkkä kuin Pirttilahti. Saas nähdä miten käy. Vähän yli tunti ollaan pilkitty. Kaloja on näkynyt, mutta ei ole vielä ottanut. Toivottavasti kohta alkaisi syömään. Nyt siellä on kala. Nousee. Ja katos. Ei vieläkään ottanut. Tais kohta ottais. Noniin. Tulihan vihdoin sieltä kalaa. Vähän alle kilonen. Mutta ei voi kuvata sitä väsyttelyä, kun tää tarppas iskälle, mutta katsotaan, jos kohta tarpeis mullekin. No niin, nyt mennään katsomaan minkälainen lau täällä on. Ton kalan jälkeen on näkynyt kaloja, mutta ei ole vielä ottanut toista kertaa. Kyllä se varmaan kohta ottaa, mutta kohta pitää paistaa makkara. Alkaa nälkä vähän jo olemaan. Nyt mennään katsoa minkälainen lau täällä. Näyttää hyvältä. Tuolla on toinenkin lau, jossa on sohva. Se on aika paljon pienempi. Ja puitakin on. Kyllä tuossa varmaan makkarat saisi paistettu. Ja kohta varmaan tullaan tähän paistaa makkaraa, niin toivottavasti silloin ei kalat ole parhaimmalla syönnillä. Meidän tuurilla varmaan kyllä käy sille. Katsotaan, että tarpeisiko kohta kalaa vielä. Välissä käydään semmos makkarat, sitten jatketaan kalastus. Tähän makkaran tuli ehkä vähän reilummin ketsuppia. Nyt ollaan tuntunut makkaranpaistosta ja pitäisi vielä kaloja saada innostumaan. Ei ole nyt hetken näkynyt kaikulua taimessa. Sääkin on vähän vaihtunut ja se oli selkeä syönti niillä silloin keskipäivällä. Nyt ei oikein ne vielä ole innostunut, mutta katsotaan kohta innostus. Ei tullut enempää kaloja, mutta kävi kaikuluotaimessa vielä pari kertaa. Mutta nähdään ensi videossa. Moikka!